Jätehuoltoalana on ollut aina olemassa kehityksen alkuvaiheessa. Oli turvallinen jätteen keräys pois asuinkeskustoista. Viime vuosien aikana on saavutettu käytännössä kaatopaikoista eroon pääseminen, eli siirtyminen energiantuotantoyhteiskuntaan. Ja nyt painopiste on kääntynyt raaka-aineiden säilyttämiseen materiaalikierroissa, eli muuttunut kiertotalouden tekemiseksi ja pirstaloitunut entistä laajempien yhteistyöverkostojen kautta tehtäväksi yhteistyöksi. Muutoksen eteenpäin viemisessä tärkeää on koko materiaalitalouden arvoketjun haltuunotto, lähtien ihmisten kotikeittiöstä hyödyntämislaitoksille ja eteenpäin tuotevalmistukseen ja tuotesuunnitteluun. Siitä tulee markkinoiden ohjaamaa toimintaa nykyistä huomattavasti enemmän. Toteutuksen voimastrategian läpiviennissä on oleellista henkilöresurssit, osaamisen, motivaation, innokkuuden ja mittareiden käytön. Meillä on tosi pitkän linjan tekijöitä, jotka on tottunut helposti tekemään asioita samalla tavalla. Yhteistyö Trailmakerin kanssa tuotti suurimpina hyötyinä, että me muodostettiin hyvin tehokkaasti keskeisten avainhenkilöiden yhtiön johtoryhmän kesken yhteinen näkemys. Tunnistettiin resursseja, osaamista ja kuinka sitten saadaan vauhtia tähän tekemiseen.